Meni just tuossa. Kokonaan sektia. Var inne i spytviere. Moja rokasana. Legalnej linijki, že se razčamjeti. Djeđeš sa žustom. No, sitten puolen vuoden päästä, kun me ollaan tässä samassa kohdassa, niin väitöskirja on melkein valmis. Kiitos oikeasti ihan sikana, että lähditte mukaan. Joo. Puolen vuoden päästä mä oon taas Lahdessa. Lomautettuna ja työttömänä. No helppohan sun on. Puolen vuoden päästä mä katon, kun sä makaat sohvalla ja kaivelet ittees. Kulta.
mehän voitaisiin mennä naimisiin 5 vuoden päästä. Sitten kun meidän väitöskirja on valmis. Mm-hmm. No jos katsotaan sitä sitten. Mitäs sinne Lahteen kuuluu? Onko se Endi jutusta kuullut? Ei sitä jatkaa näkenyt sen jutun jälkeen. Löytyy varmaan Vesijärvestä viikon päästä. Ja harmi, se oli kyllä tosi kova jätkä. Ehkä se on akateemisella taustalla, mutta mun lähiöllä taustalla se on pelkkä pulla. No, mutta siis sehän vastusti Lahden mafiaa. Ja siihen se tarina päättyikin. Nimensä sellainen tyyppi. No, totta. Oli se sitten kova. Se End. Se End. Miten joku voi ajaa noin hitaasti? Me ollaan maisemien perusteella kyllä jo Puolassa. Eikö ookin tässä aika mauton jasso? No on se ainakin parempi kuin Vietnamin perse. Mä Tetsaan Tessa perille ihan ruveella. Voit mennä Tetsaan Juhanin kanssa takaisin sinne Lahteen. Kulta, mikä se maajapaikka joka mihin ollaan nyt menossa? Se on PV, jota pyörittää joku äijä ja sen tytär. Halvin paikka, minkä mä löysin ja ainoa, jonka yliopisto suostui sponsoroimaan meille. Hei, säätäkää radio vähän kovemmalle. Ei vaihtakaa kanavaa, tää kuulostaa Michael Jacksonin. Tää on just hyvä. Siis et todella kyllä vaihda kanavaa. Michael Jackson on ihana. Siis varmasti siis Michael Jackson ei ansaitse yhtään mitään. Ansaitseepa, se on tosi seksikäs. Sä et ansaitse mitään, junttiyppi. Vitun Jackson. Niin just, sä oot just tommonen juntti. Michael Jackson on ihana ja tosi cool. Ja se varmaan saa kaikki tosi söpöt mimmit. Meikä ainakin antaa sille. Hyi Tessa, se on kuollut. Pitäisikö joku soittaa jonnekin? Miksei kukaan soita? No anna sun puhelin. Hei. Maailman pelastajat. Ei te ura olla kauhean hyvin täällä tappajina. Mä en jaksa tällaista paskaa. Se seisoi siinä keskellä tietä. Ei se ollut sun syy. Okei. Haudataan se metsään. Hei, nyt senhän vois haudata jollain kivillä ja juurilla.
Juu. Tää pilaa kaiken. Meillä ei ole aikaa tällaiselle. Meidän tehtävä täällä Puolassa on paljon tärkeämpi kuin kuollut pummi. Hei, älä ala innostua tästä oikeesti liikaa. Me ei dumpata ketään. Me soitetaan poliisille. Ne ymmärtää kyllä, tää oli vahinko. Onko kellään numero? Okei. Otetaan äijä kyytiin. Ja dumpataan seuraavaan metsään. Juu, käy mulle. Täällä päin hukataan muutenkin vähän kaikenlaista metsiä. Meidän matkalaukut on siellä takakontissa. Saataisko me se jotenkin takapenkille? Sen päästä tulee tosi paljon verta. Se sotkee koko auton. Mulla on roskasäkkejä. Okei, mä en edes halua tietää, että miksi, mutta voitko hakea ne? Totta kai. Vähän ok. Joo. Tää on hyvä. Noniin. Työt kutsuu, sit mennään. Ei olis vielä myöhäistä soittaa. Vietnamissakin kuoli satoja tuhansia ihmisiä. Eikä se haitannut ketään. Se on ihan iisisti. Tom Cruisenkin joukkue tappoi viattomia Vietnamissa satoja tuhansia. Koko kylällisen lapsia ja naisia. Kukaan ei jaksanut välittää. Tää on ihan ok. Sitä paitsi kun ratkaisette tän Itämeren ongelman, niin ja kaikki on taas hyvin. Okei? Okay? Me voitais vieläkin soittaa poliisille. Juhani, nyt lopetat! Hohoja, olisit vittu ite soittanut sinne, sehän on sun puhelin. No kun en mä uskalla soittaa yksin. Mikä toi kyltti on ja mitä siellä sanotaan? Toi on varoituskyltti. Noi farmarit ei halua tänne ketään ulkopuolisia tutkia mestoja. Nyt ei kyllä ainakaan lopu näyttäjät kesken. Saadaan varmaan 10 000 kakkosluokan sämpleä. Mikä toi on? Se on se kanala. Kanale, joka dumppaa kaiken paskan tällä metsiin. Paskasuot. Just. Niin. Itämeren tuhoutumisen syyt on tuolla mettässä ja kaikki johtuu tosta kanalasta. Siis, mutta eikö se vaan lannota? Ja jos lannottaa, niin sehän vaan lisää kasvua. Niin, mutta kun se lisää sitä kasvustoa liikaa. Merestä loppuu kaikki happi ja kalat kuolee. Joo, aina sama juttu. Saarna alkaa jo ennen sotaa. No mutta nyt siis meidän väitöskirjan avulla me saadaan toi kanala ehkä lopettaa sen toiminta ja Itämeren paraneminen voi alkaa. Hyvä, mutta. Sehän se meidän mökki on. Eikö se tossa pitäis olla? Paska. Kaasua. En mä saanut mitään.
Oitsu, co się stało? Osaan näköjään edelleen tehdä vaikutuksen naisiin. Näköjään. Oitsu, co się stało? Se auto, se oli veressä, mutta mä sain pyyhittyä kyllä kaiken pois. Ja nyt kaikki pyyhkii myös oman sosiaalisen taulunsa. Me selvitään tästä kyllä, jos me otetaan ihan iisisti. Joo, kaikki on ihan okei. Ihan rauhassa nyt. Meidän pitää vaan ottaa ihan iisisti. Excuse me, my father has an accident in the wood, but everything is okay. You're welcome. Okay, thanks. Thank you. Should we get our luggage? Take this. Okay, later. Follow me. Your rooms are upstairs. Thank you. Is this you? Yes, it's me and my brother in childhood. It's a nice picture. What is it? Oh, it's a necklace. My mother gave it to me. It has water from the Baltic Sea from the year 38. Hi. We have a welcome party in the yard. You're all invited. Okay, thanks. Missä se mun laukku? Se on varmaan siellä autossa. Ai jaha. Oitsu. Ojcu, może nasz brat z bagna pomoże nam. Tak. Why so nervous? I know. You were spying on us. Yeah, sorry about that. I understand some Polish. So you were talking about some brothers of swamps with your father? Yeah. What was that? Yeah, they are living in the woods. They are homeless and begging. Please, don't worry. Everything is okay. Ihan niinku Saigonissa.
Niin nää juhlat vai? Check. Ei vittu, sä oot sekaisin. Mut hei Tessa, saanko tarjota poolia? Saat. Ja saat musta hyvän vastuksen. Tästä tulee hieno ilta. Puolan maaseutu, emännille boolia. Se tietää pesähommia meille molemmille. En usko. Deedillä on 3. menkat tässä kuussa. I feel you, bro. Katsotaan vähän boolia. Ei sit haittaa, kun et muista mitään. Sä oot kenen vituusi. Chin chin. Chin chin. Ihan mun vaaleanpunaista Hei man. Iltaa. Saammeko hieman häiritää? Pojat, hei, me saatiin paikallista seuraa. Вы знаете, что мой отец думает о вас? Знаю, но дело касается ваших гостей. Уходите, у нас закрытая вечеринка. Мы вас не приглашали. Niin. Ai menee. Olin mä sanomaan, että täällä ei ole mitään tutkittavaa. Ei mitään. Kaikki on kunnossa. Скажи им про отчеты. Me toimitettiin jo raportit, mitkä pyysitte. Hey, I didn't get all the information I needed from the reports you sent me, so maybe I could take samples for myself and pictures. Is it okay? Скажи им, что у них нет никакого права находиться здесь. Teidän kannattaa hakea näytteenne vaikka Talvivaarasta. Lähtekää kotiin, suomalaiset. Mitä sä oikein teet? Pikku flirtti mitään haittaa. Ja muistaakseni, sullakin on ehkä jotain. Mutta sä oot mun tyttöystävä. Tää lähtee heti ihan täysiä. Eikö me voitais ottaa niinku hetki rauhassa? Noniin, hei, me oltiin varauduttu tähän. Ota vaikka lisää boolia, laitanko sulle? Joo. Pistä. Okei. Oot yhden eellä. Katos tätä. Everything is alright. You call that trouble? Baby, for us, that ain't a problem. Me and my girlfriend always are seeing each other like kindergarten, and I fucking love this beautiful thing over here. And when we get this politics situation sorted out, we can get married. Right, baby? No joo. Et sä kyllä edelleenkään ole mikään Michael Jackson. We gotta take care of those chicken farmers. Pitää varmaan mennä kyllä nukkumaan. We gotta take care of those farmers. Pitää viettää nukkumaan. Tai ehkä jotain muutakin. Auttais nukkuun. Hei sotapoika, mennään nukkumaan. Ihan pikku hetki. Saanko mä vähän lisää? No, mä menen ainakin nyt.
Who you are? I'm Juhani, and I'm here doing a thesis with my girlfriend about the Baltic Sea. Yeah. You should have done the book about the benefits. The benefits. It's a king. It's the idea of the kings. Juhani has this idea that if people would, jobless people would run like 3,000 kilometers in a Cooper's test, they would get real good benefits from the government. That's the idea of kings. No. It's an idea of an idiot. It's very shitty idea, and you should talk about your own things. Okay. My name is Veijo. I'm Vietnam. I'm pretty dangerous. On a second thought, just shut up and settle down. Hey, look my hand. It's calm as that lake over there, and as dirty. Calm down. Älä viiti. Ei, mulla on menkat oikeesti. Lopeta. Yeah. I've known these Charlies for quite some time now. True. My friend Juhani here. There was a time when we were back in Lahti. We had a mutual friend in there. The end. Rest in peace. Well. Lopeta. Haiset aivan paskalta. Lopeta. Älä nyt viitti. Well, yeah. When I moved back to Tampere, I get to know these Juhani's friends. Fucking postgraduate asshole. My friend, he's a very charming guy. Noni. Hössyt siinä. Tässä olisi viimeinen näyte. Me ollaan puoli vuotta painettu hommia tässä paskassa kädet kyynärpäitä myöten ja... Hei, puoli vuotta. Haisteltu näitä suonhajuja ja mätänneviä kananraatoja ja
Tää on ihan mahtavaa. Tää on niin hienoa. Mä en uskon, että mä innostun tästä paskasta. Mutta mä rakastan tätä. No baby. Älä nyt viiti. Aina tulee uusia soita. Niin. No, sit mennään. Ootteko te taas syönyt kaikki eväät? Teille kyllä vaikuttaisi tuo ruoka maistua. Ootteko te raskaana tai jotain? Mahakin näyttäisi vähän pömpöttävältä. Haista paskaa! Siis en mä sitä tarkoittanut, että sä olisit jotenkin lihava. Siis ihan hyvältä näytät ja... Ei siis... Tosi... Niin. Niin just. Niin just. Täällä haisee paska! Hei! Nyt et kyllä aloita. Mikä sua oikein vaivaa? Tää kaikki alkaa vasta nyt. Mikä? Mikä alkaa vasta nyt? Mikä sua oikein vaivaa? Missä se yksi näytekortti nyt on? Niin just mikä sua vaivaa? Kohta nää. Vieläkö te siellä ootte? No joo. Käy kyytiin. Mä kerron mökillä suunnitelma. Tu ești ceas, Pierov. Piera! Kazni. Helvetti! Ne käy sun päälle! Stressiä! Ne poslal, aby kapiju tyto do domu! Stressiä!
Mitä helvettiä se oikein huutaa? Töhömyy. Me sniikataan sinne kanalaan ja räjäytetään koko paskaa. Ei vittu Vietnam. Tessa, tuutko? Juhani? Sä oot raskaana. Mitä sä sanoit? Säkin oot! Siis joo, mutta... oon. Mutta eikö se ole tavallaan aika ihanaa? Joo, onks sullakin semmonen söpö vauvanapa? On. Kato! Mut juttu on siinä, että mä en ole ihan varma, että onks tää Juhanin. Mitä sä tarkoitat? Kenen se sitten olisi? No en mä tiedä, mutta en mä muista olleeni Juhanin kanssa silleen pitkään aikaa. No just. No mut saattoi se olla silloin ekana iltana, kun mä en muista siitä mitään. Siis sä olit niin kännissä, että sä et muista siitä illasta mitään. No joo. Siis sä oot just tommonen. Mainettas horompi alkkis. Senkin lutka! Mutta toisaalta, en mäkään varma, onko tää Vietnamille. Oikeesti? No mä olin yhden Seponkaa. No just, sä oot just tollanen Tessa. No, mutta minkä mä sille voin? Se oli aivan huippufantsua. No mutta voit olla varma, että Vietnam ei kyllä muista siitä illasta ainakaan yhtään mitään. Sehän sammui sinne Nurtsille niiden bileitten jälkeen, Juhani löysi sen sieltä. Plus se puhuu koko illan siitä puolalaisesta. Se ei ainakaan muista mitään, voit olla ihan huoleti. Okei, Echo One. Kun et kestää, että niinku mies. Check. Sitten kun päästään kotiin, niin saadaan kunnon runkut. Okei? Okay? Check. Lupaatko George? Joo. Se auttaa kaikki parhaat rasvat ja poket. Ehkä mä saan sitten netinkin päivitettyä paremmin. Varmasti saa. Okei. Okay. Let's roll. Muista pitää sukat märkänä. Tuntuuko sustakin siltä, että nuo meidän girlfriendit on alkanut pullistua? Joo, Tessa on raskaana. Mä luulen näin. Hei, mutta onneksi ollaan. Mä sanoin, että mä luulen näin. No, sori. Okei. Okay. Osta hiljaa, kun ollaan tuolla hollilla. Mulla on makkaranpaloja. Niissä on nukutuslääkettä. Saadaan nyt koirat nukahtaa niille. Entä jos siellä on ihmisvartijoita? Mulla on vodkaa. Laitan tää niihin makkaranpaloihin. Toi on hyvä suunnitelma. Okei. Hiivitään sisään. Paskotaan kanojen luukut. Ja
Reetäänkö paska? Okei. Green light. Green light. Итак, Сеппа, еще один год прошел. Уже 20 лет работает наша фирма. Hienoa. Olisikohan mun aika lähteä kotiin Suomeen? Подожди, здесь в Польше еще очень много работы. Твое следующее задание – поджечь мне эту сигару. Onko sä varma, että täällä voi polttaa? Täällä on vaikka mitä kaasuja. Огоньку, пожалуйста. No, olisiko sulla mulle tollasta? Oltiinko me toi? No ei oltu. Luvusta ei vie niin pitkä aika. Samat jutut toimii edelleen. Tajuuks? Samat jutut toimii edelleen. Häh? Se on oikein. Yrityssota on likaisempaa kuin koskaan. Ja raha ratkaisee. Tajuuks? Raha ratkaisee. Mut samanarvoista rahan kanssa on kuoleminen. Jonkun pitää kuolla, että saadaan asiamme ymmärretyksi ja kuulluksi. Suomalainen kuolee Puolan maatalousongelmien takia. Siinä olisi hyvä lööppi. Eiks vaan? Yeah. Me tarvitaan Maddox. Joku, joka oikeuttaa Suomen osallistumisen tähän vihreeseen sotaan. Tässä tulee Suomen ensimmäinen proxy-sota. Tässä taas oikein selitä. Missä me ollaan? Siis mehän ollaan kävelty harhaan ihan älyttömästi. Tää on se sama paikka, missä otettiin tänään niitä näytteitä. Vuosi oli 1964. Elokuun 4. päivä. USA-hävittäjä USS Maddox oli tiedustelutehtävissä Pohjois-Vietnamin rannikolla. Kun se raportoi joutuneensa pohjois-vietnamilaisten hyökkäyksen kohteeksi. Sen takia presidentti Johnston antoi valtuudet jenkeille osallistua Vietnamin sotaan, avustaa Kaakkois-Aasian maita, joita uhkasi kommunismi.
Tämä tarkoitti sitä, että jenkit sai osallistua Vietnamin sotaan täysin. Ja nyt se osattuu päähän. Elämä on taistelu. Jokainen meistä häviää. Where is my girlfriend? We're in the bar. She's in the bar. Alright. Okay. I must go there. No. Look, I'm really fragile right now, so I'm not in the mood. So I must go. I said no. Alright. Let's check that moneymaker of yours. It's a mad fucking minute, Sherry.
Casualties of war. Eiks vaan Michael J. Fox? Tessa! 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 Kaikki okei. Siitä. Tessa! Mitä sä oot tehnyt? Lapsi. Se puolalainen lapsi on poistettu musta. Sä olit huono rakastaja. Hei. Herätys. Se on aika tehdä kunniallinen vetäytyminen.
What's